No niin, tässä kaikilla mä oon Kossu 007. Nyt mä pistän teille tämmösen Urpon trollausvideon. Tää Urpon trollausvideo on semmonen, missä minä ja Urpo pelattiin Fortnitea ja sitten mä tein videon siitä klipeistä, mitä mä sain, kun me pelattiin. Joo, toivottavasti pidätte tästä videosta. Muistakaa, että tykkää tähän video, jos pidätte tästä videosta ja haluatte niinku lisää näitä Urpon trollausvideoiden tekeminen on vähän vaikeeta. Mutta näitä tulee aina vähän aika ajoin ihan silleen, että kokee täältä tää Fortnite tai joku muu peli. En tiedä, mut joo, toivottavasti pidätte tästä videosta, muistakaa jättää tykkäys. Ja kommentoikaa myös, että mitä mieltä te olette tästä videosta. On aina kiva niinku katsoa, että mitä te pidätte mun videosta ja mitä voisi niinku parantaa ja kaikkea tällaista. Joo, ja muistakaa käydä myös tilaa Urpon kanava, linkki deskissä siihen. Sillä on kohta 900 tilaajaa. Käykää tilaa sen kanava, että saadaan sille 900 tilaajaa. Ja niin, mutta ei mulla mitään muuta, että toivottavasti pidätte videosta ja nähdään sitten seuraavalla videolla tai striimillä. Tiedät sä, onks sulla Adidaksen hupparikanta? Ei. Mulla on Adidakset. Mulla on Adidaksen shortit. Mutta mä haluun ne. Et saa, osta omat. Kolmen raikaa tripoloski, motherfuckers. Kolmen rajan rähinät. Mennäks pelaa jalkapallo? Jos sä oot se pallo, niin joo. Musta tuntuu, että täällä voisi olla tyyppi. Tässä on tyyppi. Nokissa. Se frendi on tosi lovi. Molemmat kuoli. Kiitti avusta. Sä et vie mun aseita. Have my heart is in heaven. Shut the fuck up now. Joku on meidän ovella. Mä en tiedä, pitääks mun käy tuolla ovella. Sä et tuu tänne. No, mä käyn tuolla ovella. Hei, meitä ammutaan! Meitä ammutaan! Kaks. Kossu, sä kuolet. Noni. Mitä täällä tapahtui, kun mä lähin? No, mä kuulin, että joku tuli. Sit mä olin silleen... Jaaha, sitten mä vaan menen sinne silleen, Kossu, meitä ammutaan. Sitten mä vaan katsoin, kun sä vaan oot sinne silleen, joo kaikki. Jaa, mä kävin avaa oven isosiskolle, näin kävi. Kiitti, Sanni! Missä täällä ne ostoskärryt on? Onks ne oikeesti, ne on varmaan poistunut oikeesti ostoskärryt. Sä saat tänne mun striimiin kommentin, että Kossu seiso. Et mitä vittua. Mut mennään alas. Missä täällä on ne ostoskärryt? Ne on varmaan poistunut oikeesti ostoskärryt, kun... En mä tiiä. Niinku, täällä on vielä nää rampit. En mä tiedä, miksi ne poistais ostoskärryt. Mulla on 24 HP. Ah. Mitä kautta sä tulit vuorta alas? Hyppäsin vahingossa ja missä sisuun hän kohdassa? Tossa miniseli. Missä sit vähän? No okei. Okay. Litki lutku. Mä löysin slurpi. Nois. Mä löysin klingereitä. Hei, ootahan, mä haluan testaa yhtä juttu. Tuu tänne. Okei, otan nää klingerit. Ja heitä muuhun yksi semmonen. Mä testaan yhtä juttu. Eikö se ole hauska juttu? Sano nyt jotain. Ei. Mä lähden, et heitä mua, mä lähden. Miksi sä heitit uudestaan? MP toi hasu pränkki. Syöpänä. Kuten sä. Oh. Sä oot aika ruthless tänään. Tänään sä oot kyllä aina aika ruthless. Noniin, mennäänkö tiltteliin? Eikö sä menehdy? Ei vaan. No mennäänkö? Heti kunhan mä hakkaan ton puun. Ja se puu on muuta mun. Mä ammun sut. No ammu vaan. Do it. Sä et niinku yhtään paljasta meitä tai mitään. Onkohan tilttelissä käyty? Mitä luulet? Tässä on kauheita sotan jälkeen. Sotan jälkeen. Voit sä niinku... Meitä ammutaan ihan kohta. Joo. Edun.
Oh, mä lataan haulikkoa. Mulla on 2 HP. Mä ollaan niin kuolleita. Tää tulee joku. 7 HP, mä oon kuollut. Joo, se ampuu mun yhden kerran skarilla. Miten sä... Miten mä okay, kuolin? Mä, tiedän, mä olin 2 HP. Mihin mennään? Tonne vuorille. Onks sulla muuten glideri? Joo. Kui? Mullakin. Mä en muuten pääse sinne asti. Kuin korkealla sä? Miten sä noin matalalla on? No, juokse suoraan tänne vuorille. Mä menen tänne vuorille. Onks sulla haulikoit paljon? 1, 2. Peli et jaksa. Tiput sä vuorelta. Joo. Mä hyppään niin. Aha. Tää mun ohjaava heittää vielä askelman sivulle, niin mä lennän alas sen. Okei. Okay. Hei, haluat sä Rocket Raida? Tulossa. Noni, mene tohon muuten. Siin. Noni. Hyppää N yhteen nyt. Oho, sä menet ehkä vähän liian korkealle. Mitä sä ajattelet pelastautua? Nyt ei näy sitä sinkoa. Se vaan mitään pandekin. Ei! Tiputte katolle. En! I'm right here. Pitäisikö mun Rocket Raida sit vielä eteenpäin? Silleen vähän matalemmalla. Joo, mä oon ekalla. Okei, okay, eikö yksi yritys. Tuolla menee järvellä tyyppi. Noni. Hyppää NYT nyt. Hyppää NYT nyt. On vähän kauemmas, mene vähän kauemmas. Vähän eteenpäin. NYT nyt. Mä alan hiilaa heti. Joo. Mulla itellä 100 HP. Sä otit se damage. Ei kun otin. Eikö se ole Lil Tay? Lil Tay, money way. Oot sä joku Lil Tay funny? En. Mutta se on jumala. Okay. Mä palvon sitä. Nimi, mä en tee sun pois. No heitä vaan. Hyvästä, mä ammun sulle vielä viimeisenä. No niin, hyvästä. Toi oli niin dramaattista oikeesti. Siis mä aloin itteen. Onks mitkä tässä ryhmässä vielä? Laama. Se sai ummetuksen. Ja mikki on vielä tässä ryhmässä ja laama. Ammut. Et ammu sitä laama. Mitä se laama ikinä tehnyt sulle? Taas mä ampun sitä laama. Et ammu sitä laama. No niin, et saa niitä laamajuttuja. Me pois. Tässä puskassa on joku. No hyvä, tapas. Okei. En voi voittaa paittani. Voit. Oh no. Tuleeko Mikki Darth Vader tappaa? Tuolla on tyyppi. Ei, kun mä tipuin sinne paikkaan, missä on se monsteri. Osoin tyyppi. Urpaa. Tuolla on tyyppejä. 60. Hehe. Ne puskee. Se tulee. Ammu sarjalla. Mulla ei oo paljon panoksia enää mun sarjassa. Käytä mitä sulla. Mulla vielä on dessu. Mä knokkasin yhden. No hyvä, pusketaanko noin? Yrittää hittää mua dessulla. Hitu! Nice! Millä sä ammut sen huntingilla? Joo, heitäpä maahan tommonen stink bombi. Okei. Okay. Oikeesti! Mikki, voitko tulla? Mikki, mä sanoin sen, että heitä stinkbombi, mä laitoin seinä sen eteen, mä... Sit se jäi se stinkbombi, mä vaan boksasin sen sinne sisään, ja sit se kuoli. En mä kuollu, kun mä menin nokkiin ja sua ammutaan. Näköjään, mä hoija. En hoija, siinä saa takia. Mä hoija ja mä... Hiila vaan. Mä pusken tähän. Chop. Se kuoli. Tää helvettiin sä tuut... Se tulee meille vittuille. Se tulee Ristolle vittuille. Vaikka sun nimi ei oo Ristolle. Vittuille Ristolle. Täällä on medkitti kanto, jos haluat vielä. Mut se vaan, eikä olekin hasu pränkki.
Et sä tullaan vähän materiaali. Ampuu tästä selkää. Yritin vaan pränkkää sun. Osui sitä sniperilla. Ammut sää. Alkaa meitä haastaa. Se lähtee vaan takaisin. Pysytään vaan täällä. Pitäisikö rushaa? Ei. Antaa niitten tulla. Siinä on kaksi tyyppiä. Antaa niitten tulla, koska ne ei ole alueella. Tuu vaan alueelle säkin. Se friendi on lovi. Missä se toinen on? Se on tulla alla. On valmiina ampuu niitä, koska... Kun ne tulee. Ai saa. Toi osu hyvin. Joo, tuu vaan siitä. Tuu vaan. Mä tarvii sun apua nytte. Yksi tulee ylös, yksi tulee portaita ylös. Hyvä. Sitten toinen tulee jostain, se tulee myös portaita. Anna se tulla alueella, anna sen tulla. Mä laitan, tiputa tää, ammu tää. Se kuoli. Mä muuten käytän medin kohta. Joo joo, tuu tänne missä mä oon. Sä voisit käyttää sitä granaatinheitintä. Ah, shit. Sä et sä... Miten noi kudit ei osu? Miten noi ei osu päähän? Joo. Ja missä se yksinäinen on? Joo, sorry, sorry. Mä oon puussa. No. Mä oon puussa. Ne yrittää endaa mua. No, mä nyt yritän vaan... Yrittää endossu. Yrittää antaa DM. Official, yrittää official endos. Official endos. Oh! Fuck! Oikeesti tuo ei voinut buildaa! Mä just olisin buildannut tuon seinän, mistä se tuli. Ja nää voitti matsi. Ei ku... Oliks nää yksi, en mä tiedä. Joo, mutta... Ihan hyvin meni muuten. Come on, mä olisin niinku, tiedätkö mikä kun yrittää buildaa seinää tohon... Just sen kohtaan, mihin pitää, sit se buildaa kaikkialle muualle. Niinku seinä. No joo.